Tänään hääritään tämmösen 2008 vuosimalli Dodge Nitron huollossa. Tässä on tämä VM-motori. 2,8 litrainen dieseli. Vaihdetaan öljyt siihen ja toi naftasuodatin, eli dieselsuodatin. Mulla on täällä mulla onkin jo öljyt tullut alas suurimmaksi osaksi. Tuon mä otin jo pois. Korkki pois. Sitten tarvii ottaa tuotosta pois tieltä. Päästä öljysuodattimeen käsiksi. Mihin mä tuon pistän, että mä sit varmasti sen hukkaan. Siellä on öljysuodatin. Siihen menee 2.7 avain. Ei pitäisi olla mitään hirveän kivelkoa. Mutta muovista vaan. Koita se ohjautuu. Ihan kielle tätä saa ruuvata puolet päivää. Noniin. Sitä lorahti alaa. Kertaa lisää tavaraa. Joo, mun täytyy ottaa joku rätti, niin me saatoin nätistä pois. No niin. Siinä. Näillä öljyillä on ihan vajaa 15 tonnia päästelty. Siinä on nyt 2 pönikkää mobiilin halvinta öljyä ja sitten on tuossa toi bensas tai dieselsuodatin ja täällä toi öljysuodatin ja sen tiivisteet. Ja toi tiivistehän on siis tähän korkkiin. Vaihdetaan. Missä kohtaa se nyt tossa noin? Noin, mä putsasin vähän ja täytyy pujauttaa tuo tohon paikalle. Ja sitten voi kädet riitä. Tää menee itse asiassa ihan vaan painamalla tonne. Noin. Noniin. Se ei mennyt vielä silloin kalkkeraan kunnolla. Nyt se on siellä kunnossa. Se napsahti vielä hiukan ja uusi tiiviste ja ei muuta kuin paikalle. Noniin. On 25 nyt toni tuohon. Noin. Joo, siellä. Nyt alaproppu paikalle. Sitten öljykoneeseen. Tää oli edellisestä vaihdosta jäänyt purkin pohja. 6,6 litraa siinä menee. No niin, siitä sitten vielä viimeinen. Sitten olisi niinku öljyt vaihdettu. Jäteöljyt tonne. Onko se nyt sit riittävästi? Siellä on just, eikä melkein. Sitten tarvitsisi tää suti vielä vaihtaa. Noniin, lähtihän se. Mä oon muistaakseni ottanut tosta jalkaa vähän auki, että mä olen saanut toi sudin tuolta pois.
No, se lähti irti sieltä. Mulla on noin öljysuodatin vain, niin se on näppärä tuossa noin. Ja sitten kun otti toisen liittimen tuosta auki, niin sitten sen saa käännetty tonne syrjään, niin siitä sen saa sitten pois. Mutta siellä on kyllä toi kosteusanturi varmaan, mikä tuolla on. Niin sen johdothan pyöri tuolla mukana, kun en huomannut ottaa sitä irti, mutta ne mahtui sieltä pyörimään. Mä otan aina nää jämättää talteen, niin tätä voi käyttää sitten, kun putsailee jotain metalliosiakin, niin tää on ihan hyvä tavaraa siihen. Sitä meni niin paljon ohitteet, että se toimii tuossa lattianpesussa hyvin. No niin, siinä on vähän moottoriöljyä pyyhkästy tiivisteisiin ja sit vaan paikalla. Just saa toi anturin vielä ton paikalle. Ja sittenhän se menee tohon noin. Laitetaan nuo tosta nyt saman tien paikalle. Noin. Se ruivi, mikä on talles, laitetaan paikalle. Ja tuo. Noin. Sitten mä lähden metsästämään, että mihin se yksi ruuvi tipahti. Kas kummaa, eipä sitä löytynyt. Pistetään lokki tilalle, kun semmonen sattui olemaan. Sen verran mä kuulin, että kun se lattialle asti meni, ettei se tuolla siellä moottorissa. Todennäköisesti se meni tohon. Tässä on alla toi lattiakaivo. No niin, mä väänsin virrat päälle. Oi, nyt se varmaan sai paineet sinne. Ei vuotoja.